Moikka! Täällä on taas Mikhail LPS ja nyt mä tein nää videon. Okei, nyt ei näy. Eli mulla on vaihtopetsejä ja tässä on muun muassa nämä LPS:lle, koska mä haluan siltä sen kokkerin. Ja sit tässä on muun muassa myös mäyräkoira, jonka mä oon vaihtaa samanmuotoiseen semmoiseen ruskeavalkoiseen sellaiseen mäyräkoiraan samanmuotoiseen. Joten ensimmäinen, eli se mäyräkoira on tämä. Se on se sydämäkkä, siellä on noin sydänsilmät, sydän tossa ja sydän tossa ja sit sillä on reikä. Tää vähän heiluu pää, mutta ei se varmaan haittaa. Sitten kokkeri. Mä oon nimennyt tän kauan sitten Tiffaniksi. Mä sain tän joskus synttärilahjaksi. On reikä ja hyvä kunto. Sitten mäyräkoira. Tällainen kermovärinen reikä. Hyvä kunto. Pupu. Tää on semmonen violetti. Ottakaa senkin. Eli tämmönen violetti kani. Kolje, violetti, tällainen hyvä kuntoinen, sillä on reikä. Sitten samanmuotoinen kolje myös. Kermovärinen, hyvä kunto ja reikä. Tätä muotoisia, kun moni on toivonut. Ja reikä ja hyvä kunto. Taas kerran. Täällä on muokatut silmät, tai mä oon muuttanut silmiä väriin. Reikä. Reikä kulmaa nenässä täällä. Ja sitten on reikä. Ei ehkä niin hyvä kunto, mutta tossa on tosi hyvä kunto. Ihan uusi melkein. Tai tavallaan, tää ei ole yhtään likainen. Mahtava kuntoinen nalle. Ja sininen on magneetti. Sitten tämmönen puutakki ja reikä. Kani ja reikä. Ja tää koira, mitä on toivonut myös monesti, ja reikä. Sitten mä toivoisin, että mä saisin tän muotoisen harmaan kissan, jolla on myös rajatut silmät. Koska mä oon etsitty sitä kauan, mutta tää ei oo vaihdosta, paitsi siihen kissaan. Eikä tätä kettukaan vaihdossa, mutta toivottavasti joku vaihtaa. Ja ilmoittakaa please, jos voitte vaihtaa tuohon mäyräkoiraan. Sen yhden mäyräkoiran, jota mä sanoin, että mä toivon. Mulla loppuu akku, joten mun täytyy varmaan lopettaa. Mut moikka sitten. Toivottavasti vaihtaa.